Здравствуйте. Tämä oli tervehdys venäjän kielellä ja tässä vähän kerron hieman venäläisistä aakkosista. Ne poikkeavat monella tapaa tästä latinalaisesta aakkostamistavasta ja nämä venäjän aakkoset pohjautuu muinaisen Kreikan aakkosiin, josta aikoinaan sitten munkki Kyrill muodosti Venäjälle Venäjän kirjakielen ja kirjoitetun kielen. Ja tästä Kirill-sanasta tulee sitten sanaa kyrilliset kirjaimet. Ja tämä tapahtuu noin vuonna, olisiko se ollut 900 jälkeen ajanlaskun, siinä paikkeilla jälkeen. Ja nyt moni ihmettelee, mikä on semmoinen kirjain, kun on P-kirjain, mutta on niin kuin myös kääntöpuoli ja muistuttaa avainta. Tämä venäläinen F-kirjain. Ja tämä taas tämä P-kirjain, meidän P-kirjaimme, kirjain siis tarkoittaa venäjän kielellä R, eli R-kirjain, se on R-kirjain. Sitten siellä on sellaisia kirjaimia kuin H-kirjain, se ei ole meikäläisten H, vaan se on N-kirjain. Ja sitten taas toi H-kirjain on niin kuin sitten taas X. Ja tai ei se ole pelkästään X, siinä on myös semmoiset pienet väkäiset siinä keskellä. No, sitten on se väärinpäin oleva N-kirjain. Se on I-kirjain. Korjaan. Joo, I-kirja, joo, kyllä. Ja sitten sen päällä oleva, jos siinä on väkäinen, semmoinen suhuäänteen väkäinen, semmoinen pikku V sen yläpuolella, niin se on J-kirjain. Noin melkein pääsääntöisesti. Näistä on vähän poikkeuksia johtuen siitä, että siellä on Valko-Venäjällä ja Ukrainassa hieman eri kirjaintavat kirjoittaa näitä kieliä. Ja ne ovat hyvin läheistä sukua venäjän kielelle ja oikeastaan tavallaan Venäjän murteita. Sitten A on sama kuin täällä, M on samaa, O on samaa, mutta sitten on se venäläinen U. Se on meikäläisten Y-kirjain, on Venäjällä U-kirjain. Ja mitä sitten se venäläinen U nyt sitten oikein kirjoitetaan? Tämä Y, siellähän ei siis Y-kirjain ole, siis vaan se Y, no Y on U-kirjain. En ole siitä ihan varma, siitä venäläisestä Ystä. Ja nyt siellä on sitten S-kirjaimia, niitä on, oliko niitä 6 kappaletta. Se yleisin on tämä meidän C-kirjain. Ja sitten on semmoinen tämmöinen näin, noin. Ja sen kulmassa on semmoinen pieni viiva. Se on S-kirjain,
ja sitten on niin kuin kolme tolppaa ja alhaalla poikittaisviiva ja sama juttu on sen pikku piikki, joka osoittaa vinoon, se on kans S-kirjain. Ja siinä on semmoinen, se on muistuttaa vähän niin kuin SH-ta paremminkin tämä viimeinen. Mutta siellä on niitä muita, mutta en mä ala niitä kaikkia selittää. Ja sitten siellä on sellainen tämä väärinpäin oleva R-kirjain. Se tarkoittaa IA äännettä ja siinä on yhdistetty kaksi kirjainta ja se tarkoittaa se yksittäinen R-kirjain, tarkoittaa minä. Eli IA. Ja. Se ääntä käännetään vähän niin kuin jiksi, mutta ei nyt ihan kokonaan. Ja. Taikka voi sen J-kirjaimeksikin ääntää. Mä en tiennyt sit kumpi nyt on vähän oikea, mutta se on se minä-sana. Ja sitten siellä on semmoinen, kun on ykkönen ja nolla vierekkäin, aivan tuntuu olevan niin kuin ykkönen ja nolla vierekkäin, ja sitten se on yhdistetty sellaisella pienellä poikkiviivalla. Tämä on ääne ju, ja se tarkoittaa sinä. Ja se tarkoittaa sitten se tarkoittaa myös sitten, eli jos on joku nimi, niin se alkaa, on siinä tapauksessa, se on sanan osana, se ei ole silloin sinä, vaan esimerkiksi sana Julia. On sitten se, siinä on yhdistetty tämä ju-sanaa kahdella kirjaimella, eli se on vähän lyhyempi sitten tämä, siellä näköjään kirjainpula, niin vähennetään kirjaimia. Eli vokaalien yhdistäminen on tyypillistä. Sitten mennään näihin nimien kirjoittamiseen. Sukunimet kirjoitetaan Venäjällä pääsääntöisesti niin, että tulee naisen sukunimen perään A, mutta tästä poikkeaa sitten Valko-Venäjä ja Ukraina, koska tästä on myös sitten niin sanottu neutrimuoto. Eli Timoshenko, se ei viittaa kumpaankaan sukupuoleen, vaan se on se mille ei ole sitä merkitystä nyt sitten siinä, se ei tarkoita mitään sukupuolta, vaan se on nimenä vaan se näin, ja se kirjoitetaan Timoshenko. Ja mutta sitten ulkomaalaiset nimet, miten ne kirjoitetaan venäjäksi, ne litteroidaan venäläisiin aakkosiin, mutta jos on mies, niin ei sinne laiteta sitten A-kirjainta, jos on nainen, niin ei sinne tule A-kirjainta perään, vaan se pysyy alkuperäisenä, ne ei muuta toisten kielten näitä sääntöjä, vaan niin kuin venäjän kielessä on se nainen sitten A-kirja aina perässä, olko se sitten naimisissa tai ei, niin se on aina siellä
A-kirjain aina perässä. Ja tästä ei voi päätellä sitten, onko nainen naimisissa vai ei. Tästä, mutta jos se on ottaa miehensä nimen ja sinne sopii se A-kirjain, niin silloin se on sitten se A, laitetaan silloin. Mutta ellei se sana sovi kerta kaikkiaan, niin silloin on näin, että nainen pitää entisen nimensä kai ilmeisesti. Koska ei kaikkiin sanoihin ei sitä A-kirjainta sinne saa, siitä tulee sekaannuksia. Ja tämä menee nyt hiukan saksan kieleen, kun siellä on semmoinen tapa, että yli 25-vuotiaat naiset ovat rouja ja sitten yli 25-vuotiaat naiset on rouja ja sitten alle 25-vuotiaat on neite, eli Fraulein. Siinä on tämä puhuttelu hyvin tärkeä saksan kielessä, on herra, täytyy olla aina siis, kun puhutaan miehestä. Ja siellä on tällainen tapa, mutta jokaisella kielellä on se oma tapa. Sitten menen näihin pikkasen näihin prepositioihin. Niin jos minä sanon, että Helsingissä, niin silloin siitä tulee vasemmalle puolelle venäläinen kirjain, joka on meikäläistä B-kirjain, mutta se äänetään niin kuin Helsinki tai jotain sinne päin. Ja huomatkaa nyt, Venäjällä ei ole H-kirjainta sillä tavalla, kun me käsitämme H-kirjaimme, vaan se olisi X. Ja tässä tapauksessa, milloin on H-kirjain, niin ne ääntää sen sanan Helsinki ja Hanko Gango. Ja sota-aikana oli aika usein sitten tunnussanana joku Helsinki tai Hanko tai Mannerheim, koska venäläiset ei osaa sanoa sitä G-kirjainta, suomalaista G-kirjainta, niin sitten jos se kaikui vastaava Mannerheim, niin silloin tuli bum bum. No kyllä Venäjällä G-kirjain on se on heidän omansa ja se on sellainen R-kirjainta muistuttava, mutta siitä puuttuu se koukku siitä. Se on niin kuin suorakulma, joka osoittaa oikealle, mutta siitä puuttuu se koukun pää, eli se ei ole siis R, vaan se tarkoittaa venäläistä G-kirjainta. Ja tässä oli nämä tärkeimmät asiat. Siinä on sitten että nämä sanajärjestys, subjekti ja predikaatti, ne voidaan vaihtaa melkein mihin päin vaan. Että se ei ole niin kovin tarkkaa se sanajärjestys. Se on melko vapaa, mutta aakkosissa siinä menee muutama kuukausi, että oppii käyttämään aakkosia. Ja jos nimikirjoituksesta ottaa selvää, niin se on kyllä tosi vaikeaa. Osaan kyllä kyrillisen allekirjoituksen. Se poikkeaa niin paljon näin eurooppalaisista
tai eurooppalaisista muista kielistä tämän aakkosten takia. No mä menen nyt sitten vielä, missä maissa käytetään näitä kyrillisiä aakkosia muualla. Niitä käytetään Moldovassa ja niitä käytetään Serbiassa ja muualla Balkanin alueella, Bulgariassa käytetään näitä. Ja sitten on eräitä Keski-Aasian kieliä, jotka, vaikka ne puhutaan omana kielenään, niin ne on kirjoitetaan venäläisillä aakkosilla. Siellä on tämmöinen historiallinen juttu. Ja muun muassa Mongoliassa kirjoitetaan tekstiä venäläisillä aakkosilla. Kyllä suomen kieltäkin voi kirjoittaa, ja siitä selvän saa. Jos se kirjoitetaan venäläisillä aakkosilla, niin kyllä siitä selvää saa, kun vaan muistaa sen kirjaimen merkityksen. Ja no, venäläiset osaavat kyllä nykyisin, niin nuoret hyvin englantia, eli ei tule ymmärtämisvaikeuksia, mutta yksi paha juttu niiden tässä aakkosissa on, että kun mennään näihin tietokoneasioihin, niin tietokone ei ymmärrä kyrillisiä merkintöjä. Ja siksi heillä on omat näppäimet, jotka on sitten täysin erilaiset kuin eurooppalaiset näppäimet. Ja numerothan siellä onkin samoja. Mutta, ja sitten on se sähköpostin merkki, se on kyllä sama. Mutta kaikki muut on sitten niin erilaisia. Mutta nykyisin kyllä internet-osoite, mitä ei ennen voinut kirjoittaa kyrillisillä kirjaimilla, niin nämä osoitteet voidaan nykyisin kirjoittaa kyrillisillä kirjaimilla, mutta muuten tietokone toimii sitten näillä eurooppalaisilla tai englantilaisilla kirjaimilla, sanotaan näin. Ja tämä muutamissa tietokoneissa on tämmöinen pikavalinta, millä saadaan nämä muut aakkoset esille. Ja Apple-laitteessa on siellä oikeassa yläkulmassa, jos siellä on Suomen lipun kuvaa, niin silloin klikataan siitä ja mennään alaspäin valikkoon. Ja sitten siellä tulee vastaan Venäjä tai Russia, niin sitten klikataan siitä ja sen jälkeen tietokoneen asetukset muuttuu kyrilliseksi. Mutta ei näppäimet muutukaan ja siinä on sellainen netissä sellainen muuntotaulukko, millä voi tietokoneella sitten kirjoittaa näillä, koska senkin näppäimen merkki muuttuu. Eli siinä pitää olla paperilappu vieressä, että pystyy kirjoittamaan sitä. Tai sitten laittaa irrotettavat tarrat näppäinten päälle. Mutta sitten on erikseen myytäviä kyrillisiä näppäimiä, joissa on tämä USB tai joku muu liitin tai lankatun näppäimistö, niin silloin se menee suoraan venäjänkielisenä tämä teksti. Ja siinä tämmöinen pikakurssi näistä Venäjän kirjoittamistavasta ja vähän aakkosista. Kun nämä nyt opitte, niin sen jälkeen sitten jo aika pian puhutte. Ei Venäjä ole vaikea kieli. Se on helpompi kuin saksan kieli, koska siellä ei ole tällaisia artikkeleita ja sitten on tämä sanajärjestys on melko vapaa. Mutta tämä ääntäminen on sitten niin eri, no se on joka kielessä, se on niin kovin erilainen aina, että venäjän kielessä ei pere mikään. Ne säännöt, mitä Länsi-Euroopassa on, no siellä on aivan erilainen, johtuen siitä aakkostavasta ja noin poispäin. Mutta
hyvin looginen järjestelmä se kylläkin on. Että siinä on hyvin tämmöinen looginen se kielioppi. Se on hyvin tuommoinen, ja siinä ei ole niin kovin paljon poikkeuksia. Mutta englannin kieli, se on siitä kauhea, koska joka lause on melkein eri kieliopilla kirjoitetaan, että sinne täytyy osata koko lause aina kerrallaan, että muuten tulee sijaan saksaa, koska se, tämä puhuttu kieli ja kirjoitettu kieli on eriytyneet niin kauaksi toisistaan, että englannissa pitäisi tehdä uusi aakkostus ja mennä sen äänten mukaan kirjoittaa nämä kirjaimet uusiksi. Ja esimerkiksi saksan kieli on paljon lähempänä näitä ääntiöitä ja sanotaan konsonantteja ja vokaaleja, mutta sekin on sitten kaukana verrattuna ruotsin kielestä. Ja sanotaan, ruotsin kieli on nyt suurin piirtein, menee hiukan sinne päin, mutta italian kieli on sellainen kieli, että siinä on melko samanlainen tämä ääntämistapa kuin se kirjainkin on. Ja se on sillä tavalla oli se hyvä suomalaisen niin kuin se italian kieli oppiakin, koska siinä on sama verran vokaaleita ja näitä konsonantteja. Eli on vokaali ja konsonanttien balanssi ja se on suomalaisille helpoin kieli kuin nämä muut Välimeren alueen kielet. Ja kun oppii italian kielen, on helppo sitten oppia kyllä ranska ja espanja sen jälkeen. Eli kannattaa aloittaa italian kielestä ja sen jälkeen se meneekin sitten aika hyvin näihin muihin ranskaan ja tähän iberialaisiin kieliin, eli Portugalia ja Espanjaa. Ne käytetään nimitystä iberialaiset kielet. No niin, eipä muuta.